Muodostelmakoulussa harjoitellaan perusluistelutaitoja ja niiden lisäksi myös muodostelmaluistelun liikkeitä, kuten piiriä ja läpimenoja. Muodostelmaluistelukoulu harjoittelee 2 kertaa viikossa oheisissa ja jäällä. Mä oon Vanessa ja mä oon 8 vuotta ja mä oon harrastanut tätä muodostelmakoulua 5,5 vuotta ja mä oon oppinut täällä aika paljon. Moi, mä oon Iida. Mä oon harrastanut tätä 5,5 vuotta. Aika paljon. Hyppypiruetin. Muodostelmakouluun ovat tervetulleita kaikki noin 6-10-vuotiaat lapset. Tää on tosi kivaa!